Joo. No niin. Nyt on katteet tultu, tai on tehty, saat pakkeloitua ja sun muuta ja oikein hienosti sisustettu tää meidän toinen puoli autotallista tälleen maalauskuntoon. Täällä on vähän pemariosiakin samalla hiomaväriin saadaan. Täällä on tämmöiset tosi hienot telineet, jotka taiteilin tuossa pihalla löytyi näistä laudoista, niin eiköhän se toimi. Vähän kyseenalaisen näköistä nää ehkä pakkelipilkut, mutta trust the process, ainakin toivotaan näin. Kyllä näiden pitäisi aika hyvin näitä ressujen suojata, että jos tulee mustat seinät, niin sitten on huonompi. Tulee tunnelmaväri. Tänne on jätetty tämmönen luukku, pääsee pesee käden. Fast orange pitää olla. Eipä tässä muuta. Mä kuvailen vähän sitten, kun on hiomavärit pinnassa. Joo, eli nyt on muovipohja maalattu, eli se vaan niinku auttaa tartunnan kanssa sitten tulevien kerrosten kanssa. Se ei nyt millekään näytä, kun se on läpinäkyvä, mutta siinä se on, usko pois. Ei muuta kuin hiomaväriä pintaan. No niin, täällä on viime kerrasta vähän uudistuksia, että viimeksi oli vasta hiomaväri pistetty ja nyt se on hiottu ja ihan väritetty, ruiskittu katteisiin. Täällä on kyllä onnistu silleen niinku tämmöiseksi hyvin epäammattimaiseksi maalariksi, niin mä oon ihan ylpeä näistä. Mutta ärsyttää kyllä paljon, kun täällä on pölyä ilmassa ollut, vaikka tämmönen mahdollisimman siisti maalauskoppi tänne tehtiinkin, mutta kuten näkyy, niin roskia pinnassa jossain jo tuossa näkyy hyvin. Ja sitten appelsiinipintaa nyt löytyy jonkun verran, mutta en mä ehkä suoraan pettynytkään, että niin olisi tää paljon huonomminkin voinut mennä. Mutta nää saa tässä kuivuessa ainakin päivää ennen kuin niihin kosketaan nyt sen enempää. Näihin tosiaan vielä tulee tarrasarja, jonka takia ne sivukatteet on tolleen osin vihertävät ja osin mustat. Sitten ei muuta paikalle. Pääsee vähän fiilistelemään. No niin, moi. No niin. Täällä meillä on vanhassa kunnon partnerissa semmoinen lievä ongelma, että tää on ihan helvetin äänekäs. Että tästä jos vähän soundcheckia teille antaa, niin kuuluuko videolla, mutta siis melkein korvat soi, kun tää on käynnissä. Joo, ja että meidän äänenpaimeni on mallia vähän itse tehty ja päissä. Nyt suunnitelmana on jatkaa äänenvaimentimesta ja kenties vähän parannella sitä näillä putkilla jonnekin tälle alueelle. Ja sitten tehdään tästä oikein komea loppupili. Eikä tässä muuta kuin aletaan homma. Irrotetaan tuolta tuo putki ja puretaan se ja katsotaan mitä siellä on ehkä sisällä. Ja niin, siellähän ei välttämättä se villa. Niin se voi olla, että se on ihan tyhjää paskaa ja joo. Sitten
sitten me tehdään vaan loppuun tällainen tehogianeli. Ja aluksi meinattiin tehdä näin iso tää loppupää, mutta sitten me ehkä vähän aikuistuttiin ja todettiin, että tässä ei kyllä nyt niinku mitään järkeä. Joo. Mutta kyllä tästä hyvää tullut. Ehkä. Tässä on hieno kuppiteline. Niin. Pystyy ryypätä samalla. Ei selkeästi ollut juoppo viime omista. Paitsi et mä tiedän, se ei se juoppo. Joo. Katsotaan kyllä mukavaa, kun tää on kuuma tää putki, kun tätä poistuu. Joo. Katsotaan kohta jotakin. No niin. Me leikattiin tästä tää loppupilli pois ja täällä sisällä ei oo oikeastaan mitään järjellistä. Niin en mä tiedä näkeekö sitä. Ei siellä näy mitään, koska siellä ei oo. Täältä näkee, tuu kahtoo. Niin siellä ei oo mitään järjellistä muuta kuin tollanen reikäpelti ja vähän koiran karvoja. Niin. Joo. Me tehdään tää nyt tällä ja me jossain kohtaa ehkä jatkojalostetaan tästä parempi jollain piiltemään äänenvaimentimella, mutta mennään tällä ja tehdään siihen vaan jatkopalautusta. Me oksennetaan siihen jotain. Kyllä. Ei tää samanlaista muumipoppasaumaa kuin mitä tässäkin joku. Onhan vähän tuuli pääs. Joo, kyllä tältä saattaa vähän tuuli päästä. No niin, mennäänpä lisää pallyilemään tämän idiootin työtä. Nytten meillä on jo tossa toi putkikin ja tuonne tulee tollanen jatkohärpäke. Varmaan seuraavaksi kuvataan, kun se on Tää tuulisuoja on kyllä erittäin ammattimainen. Suoraan Ku Klux Klanin toi varastosta. No niin, nyt meillä rupeaa olemaan koko putkisto aika lailla kunnossa. Siinä on meillä yksi kannake, siinä on toinen kannake, mutta ihan surkea, että tää pystyy käsi oikeastaan. Tää ei oo meidän tekemä. Ja tää ei oo meidän tekemä. Ja tästä me hitsattiin, ja on nyt hiljaa siellä. Tästä me hitsattiin tällainen jatkopätkä, ja se menee tonne ja sitten tänne tulee tällainen aika karsea putkenpää, mutta Eipä se tarvitse kovin hieno olla. no mut pitää nyt jokaisessa olla putkenpää. Niin. Se on vähän niinku ne uudet Pemarit, jossa on tosi hienot pakoputkenpää. Niin, vaikka pakoputki ei niihin johda. Eikö se ollut Mersuissa? Ja sitten tässä on tällainen vähän huonosti hitsattu kiinnike, Mutta kato fabrication. Mutta se on niinku itse tehty. Niin, sen näkee. Se on tärkeä ja joo, näytetään kohta sitten Paikalla. niin kunhan se on paikoilla. Nyt on kyllä sanottava, että paras pakoputki, jota mä oon tehnyt. Tai toiseksi. Se on aika näppärä. Ei tää niin ruma ollut. Vähän gasser-tyylisesti. Niin. Tää ei mennyt ihan kohdalleen täältä tää kiinnityslevy. Mut se on kiinnitetty. Se on kiinni. Sitten tuolla on... No se on tän näköinen yhtenäisyydessä ja toi on tuolta vähän pienempi kuin tuolta, mutta... Ehkä se vaimentaa sitä vähän, mutta tuskin paljon. Joo. Pitäisikö käynnistää? Se on ainakin pakopaineita ja joo, käynnistetäänpä vaikka ihan suoraan. Kyllä lähtee. Pensahana auki. Uskaltaisin väittää, että toi on hiljaisempi. No ei se ole kovin hiljaisempi, mutta ainakin se käytössä. Ei se enää satus korvi. No niin, Veikko asentaa sinä akkua ja mä tänne vielä pikkusen vuoti tuolta niin räisin jotakin ja siellä on tällainen metalliverkko nytten, niin se vaimentaa tota kanssa vähän samalla ja se me kokeiltiin, niin se vaimensi ja se on ihan toimiva oli, niin me se pistettiin toimintaan. Tää on ihan hirveen näköinen tuolta, kun se oli ihan surkea hitsata, mutta se on tuolta jostain aseinämistä kiinni. Mä se hyväksyn ja
se on tärkeää, että se on tuolta oikealta alareunasta, kun siellähän on toi paksuin verkko, niin sinne tulee kato tää putki, kun tää putki on paljon pienempi kuin mitä on tämä. Joo. Nythän on akku kiinni, mähän voidaan peräyttää tää käynti. Pistetään vaan tää suojamuoti tänne. Todella tää suoraan partnerille. Hyväksytty ja joo. Suoraan tuolta pajalta. Sitten kohta päästä näkemään, kun se sinkoutuu tuolta ulos. Ei aika paljon. Kyllä se, niinku nyt ei satu korviin ilman kuulosuojaimia, niin se on jo ihan edistys. Okei, hyvin pysyy. On se hurja. Otetaan saada se keuli. Kyllä on tenkunelle. No okei, siitä tuli sit ihan paska. Sen kun kääntää maksimille, niin Sehän osuu. Se ei nyt näy niin kunnolla, mutta se osuu. kyllä se näkyy. Se jää sinne niinku jummiin oikein. Niin. Sitten varsinkin jos tulee täyssään, niin se painuu sinne ja se sit otti sen jumiin. Ja mä olin äsken koitin tällä vähän reviittää, niin se jumi heti, niin me nyt viedään tää pois ja Me leikataan toi tosta. Silleen pois, niin kyllä lähtee. Joo. Kato. Ei mitään. Voi vittu! Se on legit ihan hieno. Kyllä me se hyväksytään. No se varmaan parempi kuin se Nyt se hävii se vanha. nysä. Kyllä kai se nyt on voi. Hei, pistetäänkö kato katalysaattori? Katalysaattorihan selkeä. Selkeä. Otetaanko sound checki sitten? Ei se kyllä varmaan muuttunut. Ei se kyllä muuta. No niin, katsotaanpa kohta. Siinä on vaihe silmä. No vähän ruopasee. Ei se, pitäisi pistää LSD, että kummallakin renkaalla lähtee.